Kaikki valmista tämän toisen puoliajan alkuun. HJK Glentoran siis 0-0. Ja kun pelin aloitti HJK, niin nyt sitten vastavuoroisesti vierailijat Glentoran FC Pohjois-Irlannista, Belfastista ja tarkemmin sanottuna vielä Itä-Belfastista tuleva joukkue. Viime vuoden Pohjois-Irlannin mestari Linfield on se toinen belfastilainen suurseura Pohjois-Irlannissa. Linfieldillä mestaruuksia 44 kappaletta, kun Glentoranilla niitä on 21. Ja Linfieldin oli myöskin mukana 3 vuotta sitten Hakaa vastassa eurootteluissa. Mutta palataanpa siihen sitten hetken kuluttua. Ei vaihtoja kummastakaan joukkueesta tämän toisen puoliajan alkuun. HJK:lla on 2 vaihtoa käyttämättä ja Glentoranilla siis kaikki 3. Joten sieltäkin varmasti lisäpontta ja puhtia molemmille joukkueille löytyy, kun vain valmentajat Keith Armstrong tai Roy Coyle niin katsovat, kun nyt on Glentoran tulossa vahvasti. Siellä on lippu pystyssä avustavalla erotuomarilla, mutta Andy Smith 23 maalia 26 viime pelaamassaan ottelussa on kyllä aika huikea tahti. Pohjois-Irlannin maajoukkueeseenkin näyttönsä jo antanut Pohjois-Irlannin maajoukkuevalmentaja Sammy McIlroy on kyllä kovasti tämän miehen perään katsellut ja katselee eteenkin päin. Smith pelaa pallon siinä McCannin kanssa, mutta sen nätisti Nylund ja Jensen selvittävät. Ja näin Heinolan kautta HJK palloa eteenpäin. Ja katsotaanpa tähän toisen puoliajan alkuun molempien joukkueiden kokoonpano ja HJK maalissa 35 Andras Wilnrotter. 3 miehen puolustuslinja. 5 Joakim Jensen, 4 Ville Nylund ja 14 Antti Heinola. Keskikentällä 5 miestä, 6 Iiro Aalto, 3 Arno Turpeinen, 11 Toni Kallio, 12 Mike Peltola ja 19 Rami Hakanpää. Ja HJK:n kärjet tänään tässä kuvissa 18 Juho Mäkelä ja toinen pitkä hujoppi on 70 Mika Kottila. Siinä siis HJK:n miehet kentällä ja Mike Peltolahan tuli ensimmäisellä puoliajalla, kun Aleksei Jeremenko junior loukkaantui. Hän piteli pahasti vasenta polveaan ja Jeremenko junior kannettiin kentältä pois ja Mike Peltola vaihdettiin hänen tilalleen. McCann vastaan Aalto. McCann selvittää, mutta Aalto paikkaa syöttötilan hyvin siitä pois. Lockhart kuitenkin palloon. Nätisti tämän pysäyttää Jensen, joka on ollut kyllä ehdottomasti tuon HJK-puolustuksen takumiehiä. Jensen pelannut taku varmasti. Ei hädänpäivää hänellä. On pallo tullut sitten korkeana tai matalana. Siinä Mäkelä hakee Kottilaa. Mutta melkoinen pohjois-irlantilaismuurihan siinä vastassa on. Eikä siitä helpolla läpi mennä. Ja tässä nähdään kuvissa Jeremenko junior sivilit päällä. Vasemman polven kohdalla ongelmia nyt on. Se kuinka suuria ja kuinka vakavia ne varmasti sitten selviävät, kun hän lääkärin pöydälle ja tarpeellisiin kuviin siitä itsensä toimittaa varmasti huomisen päivän aikana. Vastustaja Glentoran maalissa 1 Elliot Morris, 4 miehen puolustuslinja. Katsotaan tämä HJK:n tilanne. Turpeinen kaatuu rankkarialueella. Sen puolalainen Miroslav Ryska antaa kuitenkin mennä menojaan. Siitä ei sen kummempaa vihelletä eikä puhalleta. Turpeinen jälleen taistelee hyvin. Peltola. Lockhart ja selvittää pallon pois. Siitä kuitenkin rajaheitto HJK:lle. Mike Peltola FC Oulusta ensimmäiset askeleet SM-sarjan peleissä. Sitten Vaasaan ja sieltä Norjan kautta nyt HJK:hon. 4 miehen puolustuslinja Glentoranilla on oikealta 3 Glendiningin, topparit 6 Smith, kapteeni 4 Liiman, 2 Nixon. Ja puolustus on nyt kovilla.
Turpeinen, hyvät harautukset, sitten keskitys, mutta suoraan Gary Smithin päähän. Numero 6 on tuon puolustuksen johtohahmoja Glentoranilla. Jälleen Smith vastaan Kottila. Kottila puskee palloa eteenpäin ja maalivahti Morris lukee tilanteen hyvin ja pelastaa siitä HJK:n pahat yritykset. Ja sitten kaatuilee maalivahti Morriskin kentän pintaan. Kyllä nyt tuntuu, että jokaisesta pienestä kolhusta siellä on pohjois-irlantilaiset nurmen pinnassa. Elliot Morris, 21-vuotiaiden Pohjois-Irlannin maajoukkueen pelaajia, kun tämä Nylundin korkea pallo Kottilan päähän ja sitten Mike Peltolan vahva nousu siihen tilanteeseen ja sen seurauksena Morris joutuu hieman paikattavaksi. Glentoranin keskikentältä löytyy 4 miestä, 10 Lockhart, 8 O'Neill, 5 Young ja 7 McCann. Ja kärjessä 11 Kevin Keegan ja 9 Andrew Smith. Ja kovin näyttää nyt Morris olevan vajakuntoisena tämän Mike Peltolan törmäyksen jälkeen. Paljon tuskaisia minuutteja tässä ovat pohjois-irlantilaiset ystävämme meille tarjonneet. Tässä vielä tämä tilanne, jonka seurauksena tämä 2-3 minuutin hoivailutauko. En tiedä mikä siinä osui ja mihin kohtaan, mutta nyt näyttää jälleen Morris pomppimaan kuin mitään ei olisi tapahtunutkaan. Kallion päähän sitten Kottila jatkaa ovelasti eteenpäin vauhtiin Mäkelälle, joka pinkoo, minkä jaloistaan ehtii. Morris. Iiro Aalto vastaan McCann. Tim McCannin pusku sivurajasta yli ja näin Aalto rajaheitollaan pallo Nylundille. Tässä Roy Coyle siinä edessä, punainen paita päällään, Glentoranin valmentaja. Toinen mestaruus Glentoranin ykkösmiehenä päättyneellä kaudella. Sitä ennen siis 10 kertaa mestarina Linfieldin valmentajana. Andy Smith, jonka pääpelivoimaa on kritisoitu ja kyllä tämäkin tilanne sen osoitti, että ihan mikään varsinainen sen lajin taitaja kyllä ole. Hänestä muun muassa Hibernian skottiseura on heittänyt tiskiin lähemmäs 100 000 puntaa, mutta ainakaan vielä ei ole mitään tapahtunut. Hänellä on sopimus Glentoraniin vuoteen 2005 saakka, joten siitä miehestä voi vielä tämä puoliammattilaisseura Pohjois-Irlannista saada itselleen hyvät rahat, jos kehitys jatkuu tuohon samaan tahtiin. Nixon ei löydä sieltä Andy Smithia. Colin Nixon, yksi vaarallinen laukaus ensimmäisellä puoliajalla kohti HJK-maalia. Eikä niitä monta Glentoranin tilannetta ole ollut. Kun HJK jahtaa sitä maalia, joka toisi sille helpotusta tässä toisessa osaottelussa. Kuten todettua, vain voitto tässä ottelussa kelpaa HJK:lle. Muuten sen tie mestareiden liigan karsinnassa päättyy jo tälle ensimmäiselle kierrokselle. Sehän oli se kausi 98-99, kun HJK mestaruudensa jälkeen karsintojen kautta selvitti tiensä parhaiden joukkoon. Ja samanlaisia ajatuksia totta kai eletellään nytkin, mutta pitkä tie sinne on tänäkin vuonna, niin kuin monena muinakin vuotena. Ja kun tässäkään ei näytä nyt maaleilla HJK pääsevän herkuttelemaan, niin aika kaukaiselta nuo tavoitteet mestareiden liigasta nyt tuntuvat. Silloin 98-99 ratkaisevalla karsintakierroksella ranskalainen Metz kaatui yhteismaalein 2-1. Ja näin HJK pääsi pelaamaan F-lohkossa PSV Eindhovenin, Benfican ja Kaiserslauternin kanssa, josta saksalaiset sitten ainoana joukkueena jatkoon itsensä selvittivät, mutta
niiltä vuosilta loistavia muistoja monella jalkapalloilun ystävällä on HJK:n huippupeleistä tosi kovassa Mestareiden liigassa. Scott Young, ainut pelaaja, joka on varoituksen tässä ottelussa saanut, pelaa siis numerolla 5 tuossa Glentoranin keskikentän oikealla laidalla. Aalto löytää Kottilan, joka pyörähtää nopeasti eteenpäin syöttömaata pitkin tyhjään paikkaan. Siellä on kapteeni Liiman vastassa, joka pudotettiin keskikentältä, kun Chris Walker kaatui Mika Kottilan kanssa törmättyään kentän pintaan Pohjois-Irlannissa pelatussa 0-0 päättyneessä ensimmäisessä osaottelussa. Walker loukkaantui siitä ja näin Liiman sai kapteenin nauhan sekä myöskin paikan tuossa Glentoranin toisena keskuspuolustajana. Mukavasti täällä on kyllä yleisöä, se on todettava. Reilut 4000 tänne sisään otetaan ja melkein täysi katsomo täällä Pohjola-stadionilla on Vantaan Myyrmäessä seuraamassa HJK taivalta kohti Mestareiden liigan toista karsintakierrosta. Kuvissa näkyvä katsomo on pääkatsomo, joka rakennettiin vuonna 2000 ja kamerat on sijoitettu tänne niin sanottuun Mikael Forssell-katsomoon, joka valmistui 2001. Ja tämän loistavan pelinurmen allahan kulkevat lämmitysputket, jotka pitävät kentän Suomen suvessa keväällä ja syksyllä hyvässä kunnossa. Aalto. Kottila saa päänsä väliin ja siitä rajaheitto HJK:lle. Aalto uudelleen vasemmalta puolelta. Kottilan pään kautta näitä tilanteita on rakennettu, mutta jotenkin vielä haetaan itseään Kottila ja siinä pudottaa Elliot pallon taakseen ja siinä oli Mäkelä päästä tuikaisemaan pallon tyhjään maaliin. Aika epävarmasti siinä pelaa maalivahti Elliot Morris. Sen kuitenkin Riska näkee tilanteen niin, että siinä rikottiin maalivahti Morris ja katsotaanpa tästä hidastuksesta. Siellä on 2 HJK-pelaajaa maalivahti Morrisin kimpussa ja näin siitä tilanteesta vapaa potku HJK:lle. Tässä vielä uudemman kerran tämä tilanne. Joten vaikka sitä Mäkelä olisi pallon pistänyt pussiin, niin siitä ei kuitenkaan maalia maaliksi saakka olisi koskaan hyväksytty. Tämä Mestareiden liigan karsintasysteemihän on sellainen, että tälle ensimmäiselle karsintakierrokselle pääsi mukaan 20 maansa mestaria. Niistä voittajat eli 10 toiselle kierrokselle, jossa vastassa on suoraan toiselle kierrokselle päässeet 18 maansa mestaria. Ja tämän HJK Glentoran otteluparin vastustaja on unkarilainen MTK Hungaria Budapestista. Se on jo siis selvillä, mutta kumpi unkarilaisia vastaan asettuu elokuun alussa, se on vielä epäselvää. Juho Mäkelä, ihan piirteitä otteita esittänyt kärkipelaaja. Jälleen tekemässä pahojaan, kun 4000-päinen yleisö osoittaa jälleen suosiotaan. Iiro Aalto linkoaa pallon kauas. Sitten pääsee Peltola tempaisemaan suoraan ilmasta, mutta tempaisee rajusti maalin ohitse. Mike Peltola tuli siis loukkaantuneen Aleksei Jeremenko juniorin tilalle ensimmäisellä puoliajalla ja siinä sitä on vaihtopelaajia Christian Sund ja isä Jeremenko muun muassa ottamassa itselleen lämpöä ja niin myöskin siinä oli Laszlo Fekete, unkarilainen hyökkäävä keskikenttäpelaaja valmiina tulemaan vaihtojen kautta mukaan HJK:n miehistöön. Sillä jos ei näillä miehillä maalia saada, niin sitten otetaan varmasti vaihtoja ja toivotaan sitä kautta syöttötaitoa ja maalintekotaitoa tuonne kentälle, koska kuten sanottua, HJK:n on pakko voittaa tämä ottelu. Muu tulos tänään ei tuota sille hyviä fiiliksiä. Heinolan kautta palloa eteenpäin. Peltola, Kottila hakee Mäkelää. Sen kapteeni Paul Liiman kuitenkin selvittää
Ja rauhassa saa HJK näihin hyökkäyksinsä lähteä. Ei siellä ole Jensen, Nylund, Heinolalla paljon kiirettä ollut näiden avaussyöttöjensä kanssa. Mutta tuo puolustusmuuri, se on ollut koko ottelun ajan vaikea ja vahva HJK:n hyökkääjille. Colin Nixon on ollut hyvässä roolissa oikeana puolustajana Glentoranin puolustuksessa. Hän pelaa Iiro Aaltoa vastaan. Aalto syöttää tällä kertaa maata myöten Kottilalle. Kottila takaisin Iiro Aallolle. Iiro eteenpäin Mäkelälle, joka ei pääse irti. Häntä rikotaan siitä ja pidetään kiinni. Kapteeni Liiman on sitojana ja siitä vapaa potku hyvästä paikasta nyt HJK:lle. Tunti pelattu 0-0 taululla ja HJK:n kannattajilla jälleen syytä nousta vaikkapa seisomaan ja katsomaan tarkasti mitä nyt tapahtuu. Jensen, Iiro Aalto, siinä kaksi miestä pallon takana. Puolalainen Miroslav Ryska mittailee muurin paikan ja Elliot Morris saa olla tarkkana. Jensen valmiina. Ja nyt toivotaan onnistumista. Kaikki valmista. Jensen. Pallo kaartaa takatolppaa kohden. Ei tule päätä, vaan tulee Kottilan jalka. Mutta ei kuitenkaan palloon osumaa. Siitä tilanteesta ei sen enempää. Takatolpalle juoksuun haettiin tätä ratkaisua. Tällä kertaa ei päähän ilmeisestikään ollut tarkoitusta, koska pallo putoaa niin nopeasti tuonne alas aivan takatolpan juurelle ja sinne Kottila yrittää päästä tähän vapaapotkuun kiinni. Nixon. Scott Young vapaana ja siinä oli paikka. Voi sentään. Hyvin tulee ja nopeasti tulee ja Andrew Smith valmiina puskemaan pallon tyhjään maaliin. Se rakennettiin hienosti. Scott Young keskittää ja keskittääkin hyvin. Ja siellä on täysin vapaana takatolpalla Andrew Smith. Eikä mene montaa pallon mittaa ohitse tämä keskitys, vaikka se nopeana tulikin. Siinä oli paha paikka. Jos tässä pohjois-irlantilaiset maalin tekevät, niin HJK on tuskien taivaalla tämän ottelun suhteen ja jatkopaikan suhteen se muuttuu entistä kovemmaksi, sillä vain voitto tästä ottelusta kelpaa. Nyt maalin ja näin maalipotkulla jatketaan. Nyt pelattiin jälleen taitavasti ja älykkäästi. Palloa nopeasti eteenpäin. Toni Kallio juoksuun. Tällä kertaa Vasurin oikea jalan keskitys ei oikein ollut kohdallaan. Ja näin Keke Armstrong joutuu tämänkin tilanteen pyyhkimään pois mielestään. Andrew Smith tähän palloon ensimmäisenä päällään vastaan. Eikä siellä kärjessä nyt ole oikeastaan kukaan Glentoranin pelaajista tätä syöttöä ottamassa. Darren Lockhart vuodesta 2000 mukana Glentoranin joukkueessa. Irish Liigahan alkaa vasta syyskuun 20. päivä, joten niin sanotusti melkeinpä kesäloman aikana tälle puoliammattilaisjoukkue Glentoranille nämä Champions Leaguean karsintaottelut tulivat. Ja tiedot kertoivat ennen HJK:n ensimmäistä kohtaamista, että 5 kertaa viikossa pohjois-irlantilaiset ovat harjoituksiin kokoontuneet. Se kertoo siitä puoliammattilaisuudesta, jota seurassa ylläpidetään ja eletään. Ja nyt on vaihtojen aika hetken kuluttua. Keke siellä on ottamassa Christian Sundia kentälle. Sund oikeastaan ensimmäinen kunnon ottelu HJK:n paidassa lauantaina Jatsia vastaan. Ja nyt lähtee kortti HJK:n Kalliolle tästä tilanteesta. 64 minuuttia pelattu ja Kallio nousee siinä korkeuksina. Kyllä siinä kyynärpää on jälleen kohti pohjois-irlantilaispelaajaa. 65 minuuttia pelattu ja Kallio keltainen kortti. Ja paarit kentälle
eikä ole ensimmäinen kerta tässä ottelussa, kun paarit tuodaan kentälle. Kannattajat Glentoranille tulevat ennen kaikkea Itä-Belfastista, jonka asuinalueen suosikkijoukkue Glentoran ehdottomasti on. Viime kauden mestari 12 joukkueen Irish Liigassa, joka pelattiin ensimmäisen kerran sillä järjestelmällä, että loppuvaiheessa 12 joukkueet jaettiin 6 ja 6 joukkueen ryhmiksi ja pelattiin ylempää ja alempaa sarjaa ja sitä kautta sitten mestaruudet ratkaistiin. Toni Kallio kentältä pois ja Christian Sund numero 9 hänen tilalleen. Kallio, joka sai siis juuri äsken varoituksen kentältä pois, ja Christian Sund tuli täksi kaudeksi HJK:hon Vaasan Palloseurasta 2 vuoden sopimuksella. 24-vuotias keskikenttäpelaaja. Pelannut myöskin Ruotsissa Östers IF:ssä, mutta Vaasan kautta nyt HJK:hon. Ja Wilrotterilla nyt on tiukka paikka, kun HJK:n pelaajia kaatuu sinne nurmenpintaan. Siitä ei kuitenkaan vihreäpaitainen vierailija sen enempään aikaiseksi saa. Siinä on rajuja otteita tarjoamassa Gary Smith, joka kaataa 2 HJK:n pelaajaa nurmenpintaan, ja siitä vapaapotku HJK:lle. Sund numero 9 siis nyt kentällä. Ja Kallio ulkona. Ja vielä yksi HJK:n vaihto on käyttämättä tässä ottelussa. Heti tähän vapapotkuun Christian Sund, jolla on hyvä vasen jalka. Nyt toivotaan onnistumisia. HJK:lla on nyt vahva miehitys tuolla rankkarialueella. Matala kierteinen pallo tulee ja Hakanpää puskee, mutta puskee pallon maalin ylitse. Ei löydy ratkaisua nyt näistä puskutilanteistakaan HJK:lle. Rami Hakanpää, 24-vuotias porilaislähtöinen rämäpää, joka jo 15-vuotiaana Porissa otti tuntumaa SM-sarjapeleihin. Hänellä on ollut tämän kauden aikana polven ja selän kanssa ongelmia, mutta nyt näyttää ajalleen Rami olevan täydessä iskussa. Hakanpää tulee hyvin vastaan. Kottila ja Mäkelä kärkkyvät palloja siellä kärjessä. Hakanpää jälleen voittaa tämän pääpuskutilanteen. Mäkelä, mutta ei saa käännettyä palloa sitä eteenpäin, ja näin kapteeni Liiman. Nixon, ja jälleen kanveesissa yksi Glentoranin pelaaja. Sund ei pääse palloon. McCann, Nixon ja Jensen vastassa. Tämä on tuttu näky HJK:n puolustuksessa. Jensen pelaa fair play tyyliin ja näyttää, että siellä on poika vailla apua, ja pistää pallon sivurajasta ylitse. Ja eiköhän sieltä kohta Glendinning myöskin pelikuntoiseksi saada. Glendinning puhaltelee ja pitelee, mutta eiköhän näytä siltä, että tämä vasen pakki tästä myöskin pelikuntoon saadaan. Hän muuten teki vastikään uuden 2 vuoden sopimuksen Glentoranin kanssa. Glentoran pelasi 87-88 Cup-voittajien Cupissa Rovaniemen Palloseuraa vastaan, Ropsia vastaan. Ja Rovaniemellä peli päättyi 0-0 ja Belfastissa tasan 1-1, ja näin Rops meni jatkoon vierasmaalisäännöllä ja eteni aina 3. kierrokselle saakka tuossa Cup-voittajien Cupissa, jolloin vastaan asteli ranskalainen Marseille, joka pudotti sitten Ropsin tämän Cup-voittajien Cupin tunnelmista kaudella 87-88. Jos tästä nyt Glentoran selvittäisi tiensä toiselle kierrokselle, se olisi 8 vuoteen ensimmäinen irlantilaisjoukkue, joka sen tempun on tehnyt. Mutta sitähän me tässä emme kyllä toivo.
emmekä kyllä paljon enää puhukaan. Kyllä tässä nyt kaikki paukut on siinä, että HJK tämän ottelun voittaa ja selvittää tiensä toiselle karsintakierrokselle, jossa vastaan tulee siis unkarilaisjoukkue MTK Budapest Unkaria. Mutta siihen on tämä ottelu voitettava. Turpeinen. Sitten pallo pelataan vasemmalle Iiro Aallolle. Aalto. Sund juoksee hyvin palloon. Vaihtopelaaja Christian Sund. Oikea jalan keskitys menee liian pitkäksi aina Kevin Giganille saakka, joka on ollut aika pimennossa tämän toisen puoliajan aikana, tuo numero 11. Tuolla Glentoranin vasemmalla puolella peli saa jatkua, näyttää puolalaistuomari, vaikka siellä Glentoranin vaihtopenkillä ollaan jo kovasti tulossa puuttumaan tähän tilanteeseen. Aalto. Jensen. Täältä saakka kyllä maaleja ei tehdä, se on ihan selvä. Aalto. Kottila. Sitten Hakanpää. Mutta kaukana pelaa nyt HJK tätä omaa peliään. Tilaa sillä on edetä enemmänkin eteenpäin. Peltola. Mäkelä. Aalto sivulle Sundille. Mutta melkoinen muuri siinä on vastassa. Hakanpää keskittää, mutta huono keskitys. Se menee suoraan McCannin jalkaan. Glendening pelaa palloa eteenpäin, eikä tässä ole Glentoranilla kyllä minkäänlaista yritystäkään tuonne kärkeen. Jos 0-0 peli päättyy, sitten mennään jatkoaikatunnelmiin. Se ei vielä riitä Glentoranille tasapeli tästä ottelusta. Paitsi jos maali tasapelin ennetään, sehän tässä on pelin juttuna. Aaltolle pelataan vasemmalle puolelle palloa. Hyvin levittää Mike Peltola siinä peliä. Aivan Aalto ei siitä kuitenkaan palloon pääse. Sund pelaa rehdisti ja pelaa kovaa. Peltola. Kyllä tämä pelijuoni nyt on ollut tällainen jo tovin. Aalto. HJK pyörittää ja hakee palloa. Kottilalle pelataan. Kottila pudottaa pallon alaspäin. Turpeinen. Mutta heti on vihreitä miehiä kimpussa. Turpeinen. Hakanpää. Jensenille hieman kiire. Hän selvittää nättillä kosketuksella tämän tilanteen. Aalto tulee vasemmalta puolelta. Aalto keskittää. Nyt on paikkaa. HJK on pelaajista Juho Mäkelä. Ja näin HJK tekee avausmaalin tähän otteluun. 1-0. ...73 minuuttia pelattu. Juho Mäkelä, Oulusta lähtöisin oleva pikakiitäjä. Ja tämä Kottilan pääpusku tuottaa tilanteen. Sen Mäkelä käyttää hyödyksi tällä maalilla. HJK on jatkopaikassa kiinni. Aalto. Ei se ole pääpusku Kottilalta, vaan jalkaohjaus. Ja sen Mäkelä haistelee. Tulee toiseen aaltoon ja Elliot pudottaa pallon siihen ja sen Mäkelä pistää maaliin. Tämä on tärkeä maali HJK:lle, todella tärkeään paikkaan. Juho Mäkelä maalin tekijänä ja kelpaa siinä tuuletella Unkariin. Kohta matka vie, jos pelit näin päättyy tai yleensäkin HJK voittoon. Nyt kun on pullo auki, niin antaa mennä vaan. Aalto kaatuu rankkarialueen kulmilla. Puolalainen erotuomari Riska seuraa tilannetta lähellä, eikä siitä rankkaria puhalla. Young, Nixon, ja nyt on pakko pohjois-irlantilaisten nostaa hyökkäystä, koska nyt jos tästä Glentoran tasapelin 1-1 tekee, se vie Glentoranin jatkoon toiselle kierrokselle, ja sitä HJK ei tule nyt antaa tehdä. HJK pitää tämä ottelu voittaa, sehän tämän pelin juoni on. Saapa nähdä, mihin tämä peli tästä nyt taktisesti kääntyy. Avautuuko tässä nyt enemmän HJK:lle maalintekopaikkoja, koska Glentoranin on pakko nyt avata peliä eteenpäin. Vartti tässä on peliaikaa suurin piirtein jäljellä, plus sitten kaikki lisäaika, mitä puolalaistuomari on antanut lukuisten loukkaantumisten ja kaatuilujen jälkeen. Jännitettävää riittää. Nixon, McCann,
Nyt tulee Pohjois-Irlannin mestarijoukkue Glentoran FC. McCann keskittää, nyt on tiukka paikka. Hyvin puolustaa Turpeinen, kaukolaukaus. Ja kaukolaukaus reilusti maalista ohitse, sen Will Rotter näkee. Mark Glendening, joka on europeleissä maaleja tehnyt ennenkin, oli siinä likellä. Napakka suora volei siitä, mutta reilusti maalista ohitse. 33-vuotias vasenpuolustaja. Ja maaottelutilastoista löytyy otteluita Pohjois-Irlannin alle 21-vuotiaiden maajoukkueessa. Ja siitä onkin sitten jo reilut 10 vuotta niistä tunnelmista. Maalintekijä Mäkelä. Häntä vastaan kapteeni Liiman. HJK ja Mäkelä odottaa. Peltola tulee juokseen paikalle. Peltola boksin sisällä keskittää. Kottila. Ja nyt on paikkaa Turpeisella, mutta ei sovi askeleet kohdalleen. Siinä oli Turpeisella jälleen hyvä paikka pistää pallo maaliin. Ei aivan merkit kohdallaan. Näyttää siltä, että nyt HJK peli loksahtaa kohdalleen. Glentoran hakee vaihtomiehiä. Darren Armour 16 otetaan kärkeen, kun vielä tässä tämä Turpeisen paikka. Aivan vapaasti pallo putoaa Turpeiselle sinne. Ja näin Armour 16 kentälle. Ja nimekäs pelimanni Kevin Geoghegan vaihtoon. Ja näin Glentoranin ensimmäinen vaihto, 77 minuuttia pelattu. Ja Armour on takuvarma hyökkääjä pelaaja. Viime kaudella yhteensä 26 maalia Darren Armour, 3 hattutemppua Glentoranin pelaamissa otteluissa. Joten numero 16 on taitava maalintekijä vaihtopelaajana siis kentälle. Hakanpää pelaa tilanteen hienosti, pelaa sen Mäkelälle. Maalintekijä Juho Mäkelä kääntyy, pääsee etenemään vasenta laitaa. Mäkelä löytää Kottilan tällä kertaa maata myöten. Kottila suojaa, pallo takaisin Mäkelälle. Nyt ei tarvitse löytyä miehiä sinne hyökkäykseen, nimittäin ei kukaan mene oikealle tässä tilanteessa HJK:n kenttäkoostumuksessa. Nylund. Turpeisen pitäisi kyllä siellä juosta, tai Sundin. Turpeinen puolustuksen apuna. Sitten löytyy Kottila. Sund. Turpeinen. Nättiä lyhyt syöttöpeliä. HJK pyörittää Kottila takaisin Turpeiselle. Mäkelä vapaana. Mäkelälle haetaan, mutta epätarkka keskitys siitä tulee. Siihen ei Mäkelä millään pääse. Näin jälleen hyvä tilanne HJK:lta. Pallo pelattiin todella nopeasti ja älykkäästi maata myöten eteenpäin. Ja jälleen kerran Kottila oli hyvänä jakajana. Tällä kertaa hän jakoi maata myöten nätisti jalallaan palloa eteenpäin. Ja siitä Turpeinen Mäkelä kaksikko pääsi yrittämään toista maalia. Tässä kuvissa HJK:n kapteeni Ville Nylund sairastuvalta suoraan kapteeniksi ja kentälle. 30-vuotias kokenut puolustajapelaaja johtaa tuota HJK:n 3 miehen puolustuslinjaa, jota nyt kyllä Arne Turpeinen on kovasti vahvistamassa, joten kyllähän tässä HJK:n kannattaa nyt tuo oma maalikin pitää totta kai tarkasti, nimittäin ei tässä auta nyt antaa Glentoranille lisämaalin tekoja. Sund löytää Mäkelän, Mäkelä ei saa palloa eteenpäin, joten kyllä tämä Glentoranin 0-1 tappiotilanne tässä vaiheessa ajaa vihreäpaitaisia miehiä enemmän tuonne hyökkäykseen ja se avaa enemmän tilaa HJK:n hyökkääjille. Se on hyvä merkki. Tästä voisi odottaa myöskin lisämaaleja raitapaitaiselle Helsingin jalkapalloklubille. Armour, armoitettu maalintekijä, pysähtyy kuitenkin Jenseniin. Armour nurmen pintaan. Jensen pallo nopeasti keskikentälle eteenpäin. Peltola. McCann tulee takana, sitten Mäkelä. Riittääkö juoksuvoima? Riittää. Mäkelä ohittaa siinä Liimanin. Pysähtyy. Sitten tulee myöskin Aalto ja kulmalipulle mennään. Rauhassa HJK näitä tilanteita hyökkäyksissä nyt rakentelee, mikään kiire sillä ei enää ole, koska se pelastava maali saatiin aikaiseksi, kun peli oli pelattu 77 minuuttia. Tässä vielä tämä Armour vastaan Jensen, pohjois-irlantilainen vastaan
ruotsalainen ja sen HJK ruotsalaispuolustaja selvittää. Sund kulmalipulle, Vasuri valmiina. 4000-päinen yleisö antaa jälleen aplodeja. Ja tahdonvoimaa HJK:lle lisämaalien tekoon. Sund, Aalto. Jotenkin näyttää, että nyt tämä puoliammattilaisjoukkue on hieman myöskin väsähtänyt. Ja jälleen kulmalipulle mennään. Iiro Aalto, 26-vuotias vasemman laidan pelaaja. Jälleen kerran hyvin tähän tilanteeseen. Raumalaislähtöinen pelaaja pamauttaa siinä suoraan Colin Nixonia päin. Ja jälleen kulma, Sund valmiina. Reilut 10 minuuttia peliaikaa jäljellä. 1-0 johtaa HJK. Matala kulma, hakanpäätä sitä haetaan rankkaripilkun kohdalta. Armour taaksepäin Paul Leemanille. Kapteenin pitkä avaus hakee sieltä Andrew Smithia. Smith ei palloon koskaan pääse. Siinä kuitenkin Turpeinen rikkoo Darren Lockhartia. Ja näin siitä vapaa potku Glentoranille. Arno Turpeinen. Nyt pitäisi kyllä pelata tuolla omassa päässä todella tarkasti. Nimittäin tasoitukseen tässä ei Glentorania auta nyt päästää. Nixon keskittää. Nyt tarvitaan taistelutahtoa. Siellä on Pottilakin auttamassa näissä keskityspalloissa HJK-puolustusta. Eikä tässä ole hädänpäivää. Gary Smith pitelee ja hioo ohimoaan. Eipä siitä tilanteesta avausmaalia Glentoranille tulee. Gary Smith, toinen toppareista, harmaa hapsi, nousee mielellään näihin tilanteisiin tuonne kärkeen, koska hän on erittäin hyvä pääpelaaja. 33-vuotias Gary Smith valittiin viime kauden päätteeksi vuoden pelaajaksi Pohjois-Irlannin liigassa. 5 kautta Glenavonissa, kunnes 2001 teki paluun takaisin Glentoraniin, jota hän oli aikaisemmin edustanut, mutta 5 kautta siis muualla Glenavonissa ja 2001 takaisin Glentoraniin. Joukkueen suuria suosikkeja ehdottomasti numero 6 Gary Smith. Rajaheitto HJK:lle. HJK, joka siis viime kaudella UEFA Cupissa ensimmäisellä kierroksella koki nöyryyttävän tappion kaksiosaisessa ensimmäisen kierroksen otteluissa valkovenäläiselle Gomelille. 0-5 olivat lukemat ja sen jälkeen ei paljon, ei koko HJK:n pelaajiston eikä valmennusjohdon päätä silitelty. Se oli aika karmeiseva juttu. Ja muutoinkin viime kaudella suomalaisjoukkueiden otteet europeleissä olivat aika laimeita. Tampere United mestarijoukkueena tippui armenialaiselle ensimmäisellä kierroksella, Mestarien liigan karsintakierroksella, ja Mypa hävisi UEFA Cupissa tanskalaiselle Odenselle. Mutta tälle vuodelle jälleen odotukset ovat korkealla, kun nyt vilahtaa punainen kortti. Siltä Arne Turpeinen. Tästä tilanteesta raju ratkaisu. Reilut 5 minuuttia tässä on vielä peliaikaa jäljellä. Katsotaanpa nyt, mitä tästä vielä tulee. Tulee keltainen kortti pohjois-irlantilaispelaajalle, joten näin puolalainen antaa värien puhua puolestaan. 84 minuuttia Turpeinen ja ulosajo. Ja sitten numero 10, Darren Lockhart. Keltainen kortti. Ja HJK joutuu pelaamaan nyt miesalivoimalla nämä viimeiset minuutit. Ja totta kai sillä on tietynlaista vaikutusta. HJK joutuu pudottamaan tuota kärjestä miehiä pois ilman muuta, suojelemaan ja puolustamaan omaa maaliaan. Raju ratkaisu Miroslav Riskalta, puolalaistuomarilta. Ja sitten vielä Glentoran vaihtaa Kilmartin sisään ja Scott Young pois. Andrew Kilmartin
sisään ja niin myöskin 12 Timothy McCann. Ja sieltä lähti O'Neill ja Young poissa. Koitetaanpa nyt pysyä mukana tässä vaihtoruletissa myös täällä päässä. No eiköhän ne tuosta lähde. Timothy McCann 12 ja 14 Andrew Kilmartin. Siinä 2 uutta miestä Glentoranin joukkueeseen. Kilmartin numero 14, hänellä ikää 20 vuotta ja McCann hänellä ikää 23 vuotta. Ja HJK tekee myöskin 3. vaihtonsa. Juho Mäkelä maalintekijä kentältä pois ja Vili Savolainen otetaan nyt tuonne puolustuksen avuksi keskikentän pohjalle, koska miesalivoimalla HJK joutuu nämä loppuminuutit pelaamaan. Vili, vain 17-vuotias nuorukainen HJK:n pelaaja, teki huhtikuussa 10. päivä niin sanotun ammattilaissopimuksen. 3 vuoden sopimus Vili Savolaiselle. Sitä ennen hän oli pelannut niin sanotulla juniorisopimuksella, mutta huhtikuusta lähtien Vili Savolainen vakuuttanut HJK-peleissä, saanut paljon vastuuta, paljon peliaikaa. Numero 17 Vili Savolainen myöskin mukana tässä ottelussa, jota on vielä varmasti 7, saattaa olla jopa 8 minuuttia jäljellä. Ja HJK miesalivoimalla Arno Turpeinen ajettiin kentältä ulos. 1-0 HJK:n johtolukemissa, ja näissä lukemissahan HJK jatkaisi Champions Leaguean toiselle karsintakierrokselle, jossa on siis vastassa unkarilaisjoukkue heti elokuun alussa. Nixon, Smith ja Glentoran varmasti nostaa miehiä nyt näiden viimeisten minuuttien aikana, koska sille tämä tasapeli 1-1, jota se tässä kuumeisesti hakee, sille se riittäisi jatkopaikkaan. Ja HJK on pakko suojella omaa maaliaan. Siinähän tämä kupletin juoni taitaa olla. Savolainen saa nyt juosta kuin villi varsa tuolla kentällä. Hän on kärjessä nyt yksinäisenä juoksijana, kun pahasti tulee McCann. Aalto juoksee tilanteeseen, selvittää pallon hetkeksi pois. Armour keskittää ja nyt joutuu Wilrotter puuttumaan peliin, mutta ei hätää tässä keskityksessä, vaikka siinä nousee korkealle McCann. Ei siinä ollut Wilrotterilla suuria vaikeuksia. Näin tämä kokenut 36-vuotias unkarilaispelaaja voi pitää edelleenkin yllä sitä unelmaa, että hän pääsee pelaamaan HJK-paidassa unkarilaista joukkuetta vastaan toisella karsintakierroksella. Ja onhan siellä vaihtopenkillä myöskin toinen unkarilainen HJK:lla, eli Laszlo Fekete, joka nimenomaan tuli MTK Budapestista, eli siitä joukkueesta, jonka tämän otteluparin voittaja saa vastaansa toisella karsintakierroksella. Laszlo Fekete tuli 2000 HJK:hon. Ja nyt täräytetään Kottilaa sitten, tai ainakin kaadetaan. Kaatajana Glentoranin kapteeni 25-vuotias Paul Lehman, joka on jo yli 10 vuotta pelannut Glentoranin joukkueessa. Aalto. Sund. Eikä HJK:lla ole nyt kiirettä sinne hyökkäyspäähän, koska tämä tulos riittää. Sund näppärästi pyörähtää. Hienosti pelaa Christian Sund. Sitten Aalto. Nyt on miehiä. Kottila odottaa syöttöä. Kottila ei pääse palloon käsiksi. Pallo kimpoilee nätisti ja rajusti. Siinä joutuu nyt O'Neill peliä pelaamaan. Savolainen antaa pallon mennä rajasta ylitse. Ja näin rajaheitto HJK:lle. Yli 4000-päinen Vantaan Pohjola-stadionin katsojamassa saa kyllä olla iloinen ja tyytyväinen. Tähän mennessä homma näyttää hyvältä. HJK on menossa toiselle karsintakierrokselle. Tämä tulos takaa sen. Viikko takaperin Pohjois-Irlannissa Glentoranin omalla The Oval-stadionilla pelattiin maaliton tasapeli 0-0. Ja tämä 1-0 riittää HJK:lle eteenpäin. Glentoran, joka aloitti viime kauden hienosti, mutta joutui luovuttamaan 12 pistettä pois kauden alussa, koska sieltä löytyi sellainen
tilastokummajainen, että he olivat peluttaneet Andrew Kilmartinia, joka nyt tuli siis vaihdosta kentälle. Häntä pelutettiin ilman rekisteröintiä ja näin siitä Pohjois-Irlannin jalkapalloliitto sitten pamautti melkoiset sakot. Siitä huolimatta Glentoran nousi viime kauden mestariksi, kun nyt Kottila pitelee jalkansa pahan näköisesti oikeaa jalkaansa ja siitä heilahtaa nyt keltainen kortti Paul Leemanille aivan syystäkin. 90 minuuttia täynnä ja Paul Leeman varoitus. Ja tämä näyttää nyt ottamaan todella koville pohjois-irlantilaisille. Tässä tämä tilanne tulee. Siitä kantapäällä kopsauttaa vauhdissa olevaa Kottilaa Paul Leeman. Kottilalla ei kuitenkaan vaikeuksia, mutta mikä parasta, hyvästä paikasta vapaa potku. Christian Sund pallon takana. Kottila yksinäisenä piikkinä siellä kärjessä. Nyt mennään jo lisäaikaa. Ja kun tästä vielä pamautetaan 2-0 taululle, niin eiköhän tästä hyvä näytä. Ja 4 minuuttia on lisäaikaa vielä pelattavana 90 minuutin päälle. Ja näin kaikki valmista. Kottila yksin, aika jännä tilanne. Ja suoraan ampuu Sund. Ja sen Elliot Morris selvittää ja avaa pelin nopeasti eteenpäin. Glentoran nostaa miehiä nyt tuonne HJK:n alueelle. HJK siis miesalivoimalla, kun Turpeinen ajettiin kentältä pois. Heinola pelaa tilanteen hienosti eteenpäin. Sund. Hakanpää, eikä hätää HJK:lla. HJK johtaa ja on menossa tällä tuloksella siis jatkoon. Varoituksen saanut Leeman. Sitten Nixon. Glentoran tulee. 2,5 minuuttia vielä ainakin tässä on peliaikaa jäljellä. Paha keskitys, nyt on tiukkaa paikkaa. Savolainen selvittää, mutta pallo jää vihreäpaitaiselle vastustajalle. Nixon oikealla puolella nyt päästävät kyllä HJK:n pelaajat Pohjois-Irlannin rakentamaan. Ja siinä pudottaa Wilrotter, mutta häntä rikotaan siinä tilanteessa. Ja siitä vapaa potku HJK:lle. Mutta pahan näköisesti siinä pääsee nyt Glentoran keskittämään. Ja niin siellä on aina tiukat ja tukalat paikat. Nimittäin eivät nämä pohjois-irlantilaiset paljon pelkää näitä tilanteita. He tulevat kyllä rajusti päälle. Eivätkä anna tuumaakaan periksi. Siinä pamahtaa kylkeen Mark Glendening ja HJK-maalivahti Andras Wilrotter. Ja näin hoivaillaan sitten 36-vuotiaasta 6. kautta Veikkausliigassa pelaavaa Andras Wilrotteria, joka 3 Suomen mestaruutta nautiskeli Hakassa ja viime kauden päätteeksi ensimmäinen HJK:ssa. Hän on pelannut Veikkausliigassa tämän kauden aikana kaikki HJK-ottelut ja torjuntaprosentti on tähän mennessä 84. Tärkeä pelaaja HJK:lle tuolla tolppien välissä. On ollut Keken luottomiehiä siis jo Hakan aikoihin. Ja nyt luottomies siis HJK:n paidassa. Ja voihan tässä jo vähän sitten tyylitelläkin näitä sekunteja pois. Andras Wilrotter lämmittelee, tai totta kai kylmettelee tuota oikeaa pääkoppaansa siinä tämän tilanteen jälkeen. Vapaa potku HJK:lle, siitähän tästä jatketaan. Ja HJK tässä nyt on hyvän matkan kiinni jatkopaikassa. Ja kova saa Glentoranin onni ja rynnistys olla, jos se tästä vielä maalin tekee. HJK-maalilla on Wilrotter varmana ja puolustuksessa on nyt miehiä niin paljon, että ei siellä pitäisi hädänpäivää olla. Paitsi jos noit äskeisenlaisia keskityspalloja hyvin helposti HJK antaa Glentoranin tehdä. Onko tämä viimeinen hyökkäys, minkä vihreäpaitainen pohjois-irlantilaisjoukkue tekee? Se voi niin olla. Sund sitten palloon. Pelaa palloa järkevästi eteenpäin, koska siellä on tilaa. Sund. Sekunnit kuluvat, aika kuluu. Hakanpää yksin keskellä. Hakanpää palloa eteenpäin Sundille. Savolainen vasemmalla. Sund syöttää pallon vasemmalle. Sund. Kottilaa ei näy eikä kuulu. Kottila on puolustuksen apuna ottamassa vastaan näitä keskityspalloja, niin kuin varmasti järkevää onkin. Siitä vielä vapaa potku HJK:lle. Kohta puolalaistuomari Miroslav Ryska
puhaltaa tämän pelin päättyneeksi. Ja sen jälkeen HJK voi huokaista helpoituksesta. HJK menee tästä jatkoon, eihän tässä nyt oikeastaan muu enää auta. Ja toisella kierroksella siis vastaan unkarilaisjoukkue. Vielä yksi vapaapotku HJK:lle. Ja elokuun alussa siis Mestareiden liigan toinen karsintakierros pyörähtää käyntiin. Aalto. Sund. Ja ei aivan pallo käy päätyrajasta yli, mutta sivurajasta kuitenkin. Siitä rajaheitto pohjois-irlantilaisille. Ja näin puhaltaa puolalaistuomari pilliin. Ja tämä pillivihellys tietää loistavia uutisia HJK:lle. 1-0 voitto tästä ottelusta pohjois-irlantilaista Glentorania vastaan. Se tietää HJK:lle jatkopaikkaa Mestareiden liigan karsintakierrokselle numero 2. Tästä on mukava ja hyvä jatkaa eteenpäin. Unkarilaisvastustaja tulee siis vastaan ja sitä kautta tavoitellaan sitä loistopaikkaa kolmannelle kierrokselle, joka on pienten seurojen unelmien paikka. Siellä on sitten vastassa kovat seurat ja kovat rahat totta kai tarjolla. Ja olihan tämä oikeus ja kohtuus, että ammattilaisjoukkue kaataa puoliammattilaisjoukkueen. HJK jatkoon. Näistä tunnelmista hyvää yötä itse kullekin ja oikein makoisia unia.